Moro kaikille, se on Panssarivaunu täällä. Tänään pelataan Fortnite. Perus reloadi. Mä oon nyt hetken tehnyt videot, niin mä teen nyt uuden. Se on haulikko. Miksi mä löydän koko ajan sinisiä haulikkoja? Mä oon sillä aika niinku peruspumppuja sitten. Minä ei oikein. Mä en oikeasti tykkää kompatista. Laava. Tää on mun lakispotti. Niin mä yleensä lähdin, että mä haluan saada jotain hyvää mutta niin. Yrität aika hyvää nyt olla. Puu. Ja meillä tiedät on sit vähän niin. Tuosta tää noin ja otaisiko pahemman niinku A-ääntä haulikko, niin näen sinä luomassa. Voi vitsi, tässä on viholla. Haulikko. Tää on niin hikinen tää tihu. Mä en oo ottanut kunnolla alkaa, kun en oo aika hikisiä nää vihot. Mikä toi on? Sutsu. Maantavaa laitettu. Miksi mä saan koko ajan ton saman SMG? Joo. Legechest. Anna venää kaikki venää. Noi. Se ei ottanut noit sitten. Sitten mä saan ton saman taas. Mitäkö tosta Legechest? Saisikohan haulikon? Nyt kutsuu haulikko. Haulikon. No ei, sieltä tulee aina toi sama ase. Mä otan tota medalikon mukaan ja täytyis löytää haulikko vielä. Tuossa on. Noin. No niin, nyt löytin hyvää. Ja sit, no, haulikko. Kuka tässä? Näin. Jos nopee. Ja full health. Nyt ei oo mitään, nyt on. Nyt lähtee nyt pian pikkuhiljaa lähtee tarjoamaan. Sitä alas. Aina tapaa heti hikisiä. Oon mäkin hiaan nyt tässä sunkaan. Oho, voi muistuttaa. Okei. Täytyy lähteä puistaa väkkiä.
Voi vitsi. Mä oon kokattu. Mä oon kokattu. Viimeinen kerran flash. Yes. Kase kakkosta. Ei se tulee sieltä. Joo. Tää on mun ainoa chanssi. Oh. Let's go. Saadaan. Ei. Miksi tänne tulee lisää vihui? Mene vaan pois. Saanko mä olepo? Poispäin. Mulla menen katsoa mitä täällä on, koska täällä on mulle... Mun täytyis laittaa supli, joku turvallinen supli tai chesti, missä on sen momentti. Onko toi tuolla supli? Mutta en mä tiedä, pääsen sinne, kun siinä on pari viikkoa. No mä lähden koittaa kyllä sitä kuitenkin. Minä testaan. Yes. Odotaan kohti. Ei jää, nyt toi sama ja... No missä kaikki menee tohon suhteen? Bro. Tää äijä puskee mua. Tuossa on meidän vieressä kävelee äijä. Toi äijä istuu tossa. Ootella pois. Tän on enää viimeistä suhteen. Oh my god. Rupee sokuväiväisiin. Tommonen. On jo grapple tästä. Oh. Se on aika kovaa. Oh my god. Oh my god. Se on kaikki on. On se kuva tappunut silloin viime. Minun täytyy Joo, antaa suku. Älä pois. Puusupli. Otan tuon. Tää on kyllä paha. Jää vaan takaisin. Noin. Mulla on ehkä liikaa mulla on vähän liikaa momentia. Mä otan tän tuolla. Ja mä lähden tällä. Tonne. Mä otan tän.
Vitsi kun siitä suplista ei tullut hyvää AR, niin mun täytyy nyt pelaa täällä. Mikä ottaa tuon suplin sit kun se tulee se tulee alta. Se tälle puolelle. Jos on sitä 200 vähän parempi. Vähän tohon. Nämä vaan. No. Meillä on snipu. Mä en oo tottunut näihin reload-snipuihin. Mä venään noita vai jompikumpi tuohon leikkeelle. Supli. Vois käydä hakee. Minä on kyllä hakea. Tactical tosta. Sit. Oh god. Ei mut ihan tee. Okei, missä on soku vai näin? No, se ampuu edelleen, mutta seinä on yksi. Mitä asetta toi käyttää? Mikä toi ase on? Eiku toi... Joo... Nyt mä tiedän mikä toi on kai. Oikeesti, onks tää ihan pakko ampuu? Mä vaihdan kyllä brikkeihin. Mä pelaan kyllä. Mitä te vedä kuinka? Oh my god, mä pääsen suoraan alueelle. Mikä tää mun momentti? Yhden shockwavein. Oh. Vitsit, tässä on slujuissi. Se vetää 2. Mä otan kyllä tän mieluummin. Kuole! Hila. Oh! Kattokaa mitä tuolla on. Oh my god. Mulla on toi Oceanin. Tää... Mut mä en kyllä ota tää ihan hullua. Ei. Okei, mä pääsin tänne. Se täytyy tulla tänne päin. Oma kattaa mun aaraa. Missä se ottaa tuolla? Voi! Yes!
Kiitos kun katsoitte tämän videon, se oli sponsori. Moro!